alkuun kuvailisitko vapaasti, miten sä käytät nettiä yleensä? Siis käytän nettiä ruudunlukuohjelman avulla. Eli tuonne tietokoneeseen on asennettu tuommoinen robotti, joka puhuu kaiken tekstin. Ja sitten nuolinäppäimillä liikutaan siellä sivulla ylös ja alas. Ja jos vaihdetaan sivua, niin näppäinkomennoilla sitten niin kuin kikkaillaan se systeemi, koska en näe, niin en voi käyttää hiirtä. Niin se homma korvataan sitten erilaisilla näppäinyhdistelmillä. Mitä välineitä sä käytät yleensä selailun tukena? Siis ei mulla ole mitään muuta kuin tämä ruudunlukuohjelma. Muuten se on ihan normaali tietokone. Joillakin sokoilla on pistenäyttö, joka tulee tuohon niin kuin koneen eteen ja siihen tulee aina rivi kerrallaan pisteillä, mutta mä pidän sitä itse kömpelönä. Itellä ei ole sellaista käytössä. Kertoisitko omiin sanoin, miten sä yleensä navigoit verkkosivustolla? Nuolinäppäimien avulla, jos mä tiedän mitä mä haen sieltä, niin esimerkiksi jonkun linkin ensimmäisellä kirjaimella, niin sitten se menee sen sanan kohdalle, mikä alkaa sillä kirjaimella, se aina vähän nopeuttaa. Mutta nuolinäppäimet on niinku se the-juttu mulla, että niillä mä pääasiassa tuolla liikun. Millaisia esteettömyyteen liittyviä haasteita sä useimmiten kohtaat verkkosivustoja selatessasi? No grafiikka on yleensä aika haastavaa, koska tuo ruudunlukuohjelma lukee pelkät tekstit, niin jos on kauhean graafiset sivut, niin ne aiheuttaa aina vähän ongelmia. Elikkä hyvä, lähdetään nyt seuraavaksi tutustumaan sitten, miltä näyttää Yle Uutisten verkkosivut. Ja saat vapaasti lähteä tutustumaan tähän etusivuun ja kertoa, miltä se tuntuu. Selvä homma. Eli nyt ollaan tuolla sivun ylälaidassa, se luki, että Yle Uutiset. Ja sitten tässä ekana on tää linkki, missä on hyppää sisältöön. Sitä kun painaa, niin se hyppää noin ensimmäiset niin kuin, linkit yli ja hyppää suoraan siihen sivun sisältöön. Eli nyt hypättiin sinne. Joo, mä en nyt selaa näitä. Tässä on iso kasa erilaisia artikkeleita ja juttuja alekkain. Näistä kun klikkailee, niin siltä sitten aukeaa varmaan monenlaisia juttuja. Ja sitten on kotimaa. Hennalan vankileirillä tapettiin mielivaltaisesti yli 200 naista nuorimmat 14-vuotiaita. Link graphic kansalaissota, Suomen sisällissota, vankileirit, Hennalan punavankileiri loppusulku, Hennalan vankileiri loppusulku, Helmanin pellolla Vesijärven rannalla Lahdessa, punaisia. Vankeja, punakaartilaisia vankeja, naisvankeja alkusulku, naisia, vankeja loppusulku, link hinnis. En tiedä saako tästä kukaan muu selvää tästä ruudunlukuohjelman puheesta, mutta tässä on juttu tutkimus Hennalan vankileiristä Suomen sisällissodan jälkeen. Miten jos sä vertaat muihin suomalaisiin verkkosivustoihin, niin miten tämä on sun mielestä toteutettu niihin verrattuna? Tää? No mun mielestä tämä on aika esimerkillinen sivusto. On monia semmoisia niin kuin lehtien sivuja esimerkiksi, missä ei ole esimerkiksi tätä suoraan sisältöön linkkiä ollenkaan. Jos mä menen lukea jotain artikkelia, niin mun täytyy selata hirveä kasa mainoksia ja kaikki muutkin niin kuin juttujen otsikot siitä läpi ennen kuin mä pääsen siihen juttuun, mitä mä haluan lukea. Mä en tiedä, onko tämä kauhean graafinen sivu, mutta ainakaan mä en koe, että tämä olisi kauhean graafinen, koska tässä ei tule mitään semmoisia, että yhtäkkiä hyppäisi johonkin, että tulisi semmoinen olo, että oho, missä mä nyt oon. Joo. Tiedän koko ajan, missä mä oon menossa. Jos mä pyytäisin etsimään sua sieltä etusivulta esimerkiksi vaikka uusimmat artikkelit, niin miten sä löydät no siis, ne? nuo taitaa olla tuossa aikajärjestyksessä. Nyt mä menin ensin sivun yläreunaan kokonaan. Ja taas tähän hyppää sisältöön linkkiä klikataan. Ja tässä niitä sitten rupeaa tulemaan pääuutiset. Ja sitten niitä on tässä alekkain. Brysselin iskut, koulukorjaan. Tässä näitä on sitten, täältä löytyy juttuja vaikka muille jakaa, että niitä voi sitten ruveta tonkimaan. Käytätkö yleensä, kun verkkosivustolla navigoit, niin muita näppäinyhdistelmiä kuin nuolella alaspäin? No en oikeastaan, se on. Silloin mä ainakin tasan tarkkaan tiedän, minkä verran se menee alaspäin. Silloin mä en eksy siellä sivulla. Joskus käytän, jos on kiire päästä alas niin page downia, jolloin se harppaa enemmän alaspäin, mutta mä en oikein tiedä, että minkä verran se harppaa, sit mä aina vähän eksyn.
Hyvä. Eli seuraavaksi, jos sä haluaisit jättää palautetta Ylen uutissivustolle, niin mistäköhän se olisi mahdollista tehdä? No sitten täytyy vaan... en tiedä yhtään, mistä se on mahdollista tehdä, mutta mennään nyt taas tänne sivun yläreunaan ja ruvetaan tonkimaan nuolella alas tätä sivua, että mitä tätä löytyy. Okei, tässä on näitä etusivun linkkejä. Olisiko se tässä, missä oli saman myöskin noin tuoreimmat, se voi olla tässä. Okei, tässä tulee näitä juttuja, näitä on aika paljon, kun painetaan page downia, että päästään vähän vauhikkaammin alaspäin. Lisää artikkeleita. En mä jaksa sen. Katsotaan, löytyisikö se tuolta sivun loppupäästä. Painetaan Ctrl ja End, jolloin ollaan ihan sivun lopussa. Ja nyt mennään nuolella ylöspäin. Häh? Ei kun mennäänpäs nyt sivu alkuun. Okei, täältä löytyy sitten, ollaan sivun lopussa. Tuossa on yhteystiedot, vastaavat toimittajat, avoimet työpaikat. Tässä on palaute. Eli menin sivun loppuun ja painoin sieltä, aloin niin kuin päinvastaiseen suuntaan selaamaan tätä sivua, niin löytyi nopeammin kuin jos olisin mennyt ylhäältä alas. Mistä haluat antaa palautetta? Valitse seuraavista. Ohjelmapalaute, ohjelmatoive, Yle Areena-palaute, uutiset palaute, urheilupalaute, Yle Tunnuspalaute, muu palaute. Jos mä nyt vaikka sinne meen, painan muu palaute. Oletan, että se tarkoittaa sitä, että sana on vapaa. Kirjoitetaan nyt tekniikasta vaikka, että... No en mä kirjoita tekniikasta, kun en mä osaa sanoa siitä mitä. Mä kirjoitan tuosta etusivusta palautetta. Noin, nyt on valittu etusivu. Sitten kirjoitetaan tähän, että... Oho. Nyt kirjoitin tähän, että etusivulla on paljon tavaraa, mutta että kyllä sieltä löytyy kaikki mitä tarvii, kiitos. Etusivulla on paljon tavaraa, jonka takia navigointi on. Etusivulla on hidasta, mutta kyllä sieltä löytyy kaikki mitä tarvii, kiitos. 5820. Sitten yhteystiedot. Siihen tulee kirjoituskenttä, johon mä kirjoitan, että oman etunimeni. Seuraava on sukunimi. Sähköpostiosoite. Okei, eli tässä oli aika nyt tästä vaan kun painaa lähetä, niin sinne lähtee palaute. Miltä tämä lomakkeen täyttäminen tuntui? No helppoa, siis ihan selkeästihan tässä on tuo kohta, mihin voi kirjoittaa palautteensa ja ei valittamista. Miltä tämä sivusto vaikutti kokonaisuudessaan? Laaja ja paljon tavaraa, mutta kyllä se nyt aika selkeä on. En mä missään kohtaa mitenkään hirveästi eksynyt tuolla. Ja löysin palautteet ja sain helposti annettua palautetta. Ja sillä tavalla ainoa mikä nyt vähän oli hakemista, oli noiden tuoreimpien uutisten etsiminen, kun en tiennyt, että missä se siellä on. Mutta muuten aika hyvä. Mitä mieltä olet yleisesti ottaen suomalaisten verkkosivustojen esteettömyydestä?
Suomalaisten verkkosivustojen esteettömyys vaihtelee tosi paljon. Varsinkin monet kaupalliset sivut on tosi hankalia, jos niissä on mainokset hyppii sieltä kesken kaiken, kesken selaamisen se hyppää johonkin mainokseen tai jotain muuta vastaavaa. Ja sitten sieltä puuttuu tuo paljon mainostamani suoraan sisältöön linkki, että aina kun jotain juttua lukee, niin täytyy selata koko sivu läpi ennen kuin pääsee sitä lukemaan. Ja silleen. Jotkut sivut on taas sitten tosi hyviä. Että se vaihtelu on tosi iso. Mitkä on tyypillisimpiä esteettömyyshaasteita netin käytössä yleensä? No, mainokset ja se, että sivu on täynnä tavaraa eikä sillä ole mitään selkeää oikopolkua. Siinä ne on ne isoimmat hidasteet ja haasteet. Mitkä eri elementit ja asiat helpottavat yleensä verkkosivuston selailua? No, selkeät linkit. Se, että ne on selkeillä paikoilla ja mielellään niin, että se on niin kuin, helposti selattavissa ylhäältä alas se sivu, ettei se niin kuin, hyppää yhtäkkiä ihan mihin sattuu. Voisiko sulla antaa jotain hyviä vinkkejä verkkosivuston toteuttajille? Laittakaa aina sivullenne tämä hyppää sisältöön linkki. Se nopeuttaa tosi paljon. En mä mitään muuta osaa sanoa. Se on tosi hieno juttu olemassa.